Olen Sirpa Suntiainen ja olen tämmöinen kesämökki vehmersalmelainen. Kohman kylällä meillä on kesämökki ollut parikymmentä vuotta. Ja olen innostunut Helena Peltolan kanssa tästä Vehmersalmen historiasta. Ja sitten Vehmersalmen kotiseutuyhdistyksen historiaryhmässä ollaan mukana. Ja nyt sitten historiaryhmä on järjestänyt tällaisen tilaisuuden, jossa me yritetään vielä kerätä kaikki ne muistot, mitä meillä Vehmersalmen sota-ajalta on. Minkälaisia sinulle omia muistikuvia siitä isän sodassaolosta? Tai? Kyllähän siinä sikäli, että Kuopion pommitus kuuluu oikein hyvin. Pitkonniemen pommitus, siinä on ne vaneri ja rullatehaa Pitkonniemelle kärähtivät palopommia sinne heittivät. Onko teillä muilla Taunolla esimerkiksi muistikuvaa tämmöistä sodan äänistä? No on kyllä. Kun asuttiin siellä Kohmolan Salon Lyytilässä, niin oli Kalliolla se rakennus, niin yöllä kun kuului semmoinen jyminä, kun tykille jossakin ampuvat, niin ikkunat tärähti. Että ne oli niinku semmoisia konkreettisia, joita pienenä lapsena ollessani jäi mieleen. On niitä sitten muitakin sitten myöhemmin kyllä. Entäs sitten? No marraskuun 30. päivä, kun talvisota alkoi 39, niin me isän kanssa menimme järven poikki sinne kuuntelemaan radioa sinne Tomperijärven toiselle puolelle Väänäsen Aukusti. Kammarissa oli radiosta ja kuunneltiin, kun presidentti puhui, että venäläiset on hyökännyt Suomeen. Ja niin poispäin. Että siitä se alkoi se talvisota. Joo. Ja tietysti haluaisin kertoa pitkä juttu. Oli hyvä. No sitten kun sota oli alkanut ja ne venäläiset lentokoneet, semmoinen 7 konettakin rupesi kuulumaan jyrille, kun ne Tomperijärven yli ajuvat siitä Kuopioon pommittamaan. Että me nähtiin sitten, että ne siellä 7 konetta tulee sieltä järven toiselta päästä, niin me panko alle piiloon sinne, missä puita säilytetty, että siinä päätti, että edes ampua. Ja siitä yli, sitten kun ne oli mennyt ohi siitä, niin meidän luona oli semmoinen kuin Hirvimäki. Mentiin siihen Hirvipäälle korkealle mäelle sitten katsomaan, että miten se Kuopio kun pommitettaan, että miten se pölähtää se. No yhden kerran onnistuttiin näkemään se pöläys, kun se, mutta toisella kerralla ei nähty. Sitten se Nelmanin puistoon, kun putosi pommi, siinä oli väestösuojaa, sen väestösuojaa osui ja siinä noin 40 henkeä kuoli siinä onnettomuudessa sitten. Joo. Ja siihen aikaan sitten niillä korkeilla mäillä, kun oli niin kuin Räsälän Pönkkösen mäellä oli semmoinen torni ja sinne sitten nämä, jotka eivät sotaan joutuneet, naiset siellä päivysti, että milloin sieltä rupeaa tulemaan niitä lentokoneita, että ilmoitetaan sitten Kuopioon. Joo, eli ilmapäivystys oli mikä mäki se? Pönkkösen mäki. Pönkkösen. Räsälän koulun vieressä siellä. No, yksi on meidän mielenkiintoinen, joka ei nyt näihin eteellisiin kertomuksiin, tämä kahviasia. No niin. Joka talossa oli, kun kahvia ei saatuna koko sota-aikana, 1946 tuli Herkuleslaiva, jossa tuli ensimmäiset kahvit, niin joka talossa oli kahvit omatekoisia. Mikäpähän mistä kukaan juuresta, viljasta, kuivasi. Niin mukava. Minä muistan, kun joka talossa oli erimakuista kahvia. No sitten toinen asia oli, josta kerron silloin, oli syksyllä perunnostova-aika. Ja äitin kanssa isä oli silloin siellä loppusodassa. Me sitten niin oltiin siinä niitä perunoita
kaivon ja nokittiin ja 1-2 niiden peltojen läpi tuli kone ja säkähettiin, niin mentiin saunan seinästalle piiloon, että ollaan suojassa. Ei ne ollut sitten kuitenkaan pommikoneita, mutta en tiedä mikä oli musta värillään ja sillä oli hakari semmoinen, missä koneessa sitten. Mutta pelottavia olivat. Anko kertoo? Joo, olipa hyvä vaan. Sen muistan talvisodassa, kun oli kova pakkanen ja kuljettiin perunoita, viljoa ja heiniä armeijalle. Mustinlahdessa heinät tuotiin, itse kukki luovutuksen, kuka luovutti heinähäkissä toi laivarantaan jäälle. Siellä oli armeijan 2 miestä, niin oli 2 miehen paalain. Ne paalas ne heinät. Myös tuli viljasäkit, niitä oli pinoon jäällä. Joo, ja sitten tuli myös perunat. Tämä on tosiasia, niitä oli pinoon jäällä. Ja sen jälkeen armeija aurasi tien Kuopiosta Mustinlahteen ja jäätä myöten armeija NATO haki nämä heinät, viljat ja perunat. Siis myös perunat. Jotka paleutui siellä. 30 astetta kai siihen aikaan pakkasta. Niin, joo. Ja tämä on tosi, minä olen omin silmin nähnyt tämän. Joo. Siis kaupungistahan määrättiin nämä pankkineitit sinne maalle töihin. Ja yleensä siellä kaupungin neiteille tuli käsky, että meilläkin oli perunapellolla oli sitten niitä neitiä töissä siellä perunoita poimimassa. Ja sitten niille piti jotain hauskaa järjestää, niin minun setäni järjesti sitten naapurista, kävi levysoittajan lainaamassa ja sitten riihessä oli tanssit sitten illalla. Siihen aikaan ei saada tanssia yleisiä pitää siellä ollenkaan, että se oli kielletty ne tanssit yleisesti, mutta en tiedä oliko tämä yksityinen sitten, kun oli ne tanssit siellä. Ja kyllä oli nurkkatanssia paljon. Niin, tytöillä on ollut hauska asia. Ihmeellisiä kerrottavia. Niin. No niin, käydäänpäs nurkkatansseissa välillä. Joo, ole hyvä vaan. Eikö ollut nurkkatanssia? Niin. No, jos vaikka asiasta toiseen. No, joo. Sitten sota-aikaan, kun tämmöinen ammattinyrkkeilijä kuin Eilis Aska oli Kuopiossa, hän oli nuorten Suomen mestari, siis mäenlaskussa. Ja sitten meidän täti asui Kuninkaakatu 29 Kuopiossa. Hän tuli siihen pihaan, siinä oli muitakin mäkimiehiä. Ja tämä Eilis sitten oli siinä kertomassa siinä pihassa, että hän läksisi maalle töihin, kun hän Helsingistä kotoisin. Siis ruokaa ei saa siellä, että saa syödäkseen. Ja sitten se naapuri Seeti Oksman sanoi, että lähdepä minun mukaan tuonne, hän vie semmoisen taloon, johon voit päästä töihin. Ja hän toi sitten, muistan kun oltiin semmoista mutatunkioa siellä pellolla hajottamassa ja Seeti toi Eeliksen sinne ja sanoi, että tässä olisi poika Helsingistä, joka haluaisi tulla ruokapalkalla töihin, että saa syödäkseen. Isä viskasi taikoja ja sanoi, että tuosta se alkaa. Näin, mutta hän otti heti takaisin, sanoi, että Pentti, menkää saunaan lämmittämään sinne ja menkää sinne. Ja vähän niin kuin pilikolla siinä. No, siellä Eelis uimaan sitten ja saunaa lämmitettiin ja niin poispäin. Ja sitten Eelis, kun harrasti nyrkkeilyä, hän oli Kuopiossa kävi nyrkkeilykilpailut. Hän oli silloin semmoinen, olikohan se 18 tai jotain semmoinen, ei jaksa muistaa ihan tarkkaasta ikää. Mutta hän Kuopiossa otti sitten nyrkkeilykilpailussa, 26-vuotias mies oli vastassa ja se pieksi Eiliksen siellä. Että sitten kun Eilis tuli kilpailusta, niin hän siellä saunan vinttikamarissa nukkui viikon ja paranteli ihmisiä. Mutta sen jälkeen sitten Eilis ei hävinnyt, ennen kuin oli Euroopan mestari. Ja sitten maailmanlistalla oli 4. Millaisia muistikuvia tai kuulokuvia sulla on ollut? Sä oot niin pieni, kun te olette tullut tänne, niin sä et ehkä muista sitä evakkoreissua, mutta onko sulla mitään? En muista muuta, mutta
kun junassa yöllä tultiin junaan jonkin kylissä ja sitten ne antoi meille ruokaa, niin jostain, minä vielä olin sanonut, että ruokaa kun tuli sieltä Aatovaan junassa, niin sieltä pimeästä ja sitä annettiin meille lapsille. Joo. Meitä oli paljon penskoja samassa junassa. Joo. Ja sitten jossain Jalkalan koululla on oltu soppajonossa, niin minullekin oli annettu laataselle, isolle laataselle lihakeittoa ja iso luu on pantu siihen soppaan. Niin. Sitten mä äitille sanomaan, että minä vaan sain luun. Itkenyt silloin. Ja sitten paljon oli penskoja, niin tapeltiin siellä lumisottoja tällä lailla. Ja sitten jouduttiin Lippaniemen koululle ja Vuorsalolla asuttiin ja pienessä mökissä oli monta ihmistä. Ja sitten Heikkilässä oltiin. Heikkilään tekivät meille uuden asunnon. Iso ruokahuone oli. Siihen tekivät semmoisen pienen uunin. Joo. Uuni oli alapuolella ja hella oli siinä päällä ja Joo. siinä pystyttiin sitten keittämään ja olemaan. Niin sitten kun mä tulin isommaksi tytöksi, niin ne rupesivat nuo haakkumaan kaikella lailla. Niin sitten minä olin ollutkin iso tyttö, niin muistuttivat, että missä sinä olet asunut. Niin minä olen sanonut, että ruokahuoneessa. Niin. Joo. Sen takia tulin isoksi tytöksi. Joo. Josta toisella puolella pidettiin tanssia, Tauno muistaa varmaan. Ja... No vähän kyllä. Jo. Niin. Eli tämä Heikkilän talo oli iso talo tuossa Lipmaniemellä, niin varmaan tiedät, kun olet ollut siellä. Joo. On siellä talo nytkin. On, mutta ei sitä taloa Ei ole. niin tiilistä tehty. Niin. Joo. Ja kansakoulun minä jätin Vaihoastella kotoisen kerran. Niin ehkä me niitä kouluasioita sitten katsotaan vielä, mutta oliko teillä, kun te tulitte sieltä Suojärveltä, niin muistatko, tiedätkö, oliko teillä karjaa mukana? Ei ollut karjaa. Oliko teillä siellä maatila vai olitteko te... Isällä oli pikkuinen kauppa. Okei, teillä oli kauppa, joo. Isällä oli pikkuinen kauppa. Joo. Ja veli Vihtori oli lähtenyt silloin aamusella hakemaan, niin yöllä hakemaan tavaraa kauppaan. Kuivuumuonoon. Niin. Niin ja isä, johon niin kyytiin päästiin myö isä ja sitten meitä oli 2 siinä, niin Vihtori tuli vasta siellä junassa, löydettiin sitten junassa, kun ihmiset käännyttäneet sen pois. Ja Niin, että se lähtö oli silloin niin todella äkkinä. Niin. Joo, kyllä. Ja kun isä on venäläinen, Aivan. niin tiukka oli ollut ensin tuloa junalle. Joo, että otetaanko junaan vaan niin. Tunnistivat ja sittenhän se oli haavoittunut jossain. Keppikässä kaveri, muistat varmaan. Joo. Niin se ei ole helppoa ollut. Ei se ole ollut helppoa, se on ihan selvä juttu. Ajatellaan nykyään. Niin, kyllä. Ilo. Jos minä koitan lyhyesti. Joo. Kosulaan tuli yksi perhe ja semmoiseen, jossa oli penkkaan tehty, että ovi vaan ja semmoiseen mökkiin. Joo. Ja sitten toinen juttu, tuossa tien varressa asuu Risto Kuuspalo. Mantsinsaarelta on lähteneet ja me aina kun Karjalassa ajettiin niin talvisotassa, niin näytti tähän tienvaaralle paleltuneena lehmä jäi. Niin. Mantsinsaarelta kävelemällä Suomen rajalle, niin aina neuvot, että tähän paleltu heidän lehmä ja jäi väliin. Tämmöisiä se. Kyllä. Joo. Myöhemmin, kun nämä siirtolaiset tuli siellä ja sitten sitä ruokapuolta, meillähän kun pirtiuunissa aina rieskaa ja leipää ja milloin pannukakkua ja milloin mitä tehtiin, niin sitä aina annettiin niille siirtolaisille, että syötiin aina porukassa. Meillä oli paljon ruokamiehiä asti kaupungista, tätien porukkoja ja muuta, että meillä oli paljon sitä syömämiestä. Mutta meillä oli sitten nuotto siihen aikaan ja Sotkaselästä veittiin nuottoa. Joo. Mä muistan, kun mä olin 6 vanha, kun Muikkua siitä saatiin sitten. Niin, muikkua.
naapurin kanssa piti lähteä. Siis meillä oli 2 osaa sitä nuotasta, yksi oli sitten siellä naapurilla. Ja siellä naapuri ei nuotalle lähettiin ja se naapurilla ei ollutkaan sitten miestä. Isä pöyti minua 6 vanha, että lähde sinä nuotalle, että heiluttele sitä kelaa sen aikaa, kun viskovat verkon. Ja me saatiin siitä apajasta 150 kiloa muikkuja. Iltasella veittiin ja toisen kerran aamulla veittiin ja samanlainen. Venelasti oli muikkuja meillä. Ja sitten isä lähti kaupunkiin myymään. No sota-aikana nehän meni ne muikut. Niin. Että oli tilaukset hotelli Atakseen ja sinne ja tänne ja tuonne. Ja sitten isä kertoi mulle, tai sanoi, että kun sinä olet näin hyvä tuurinen kalamies, niin minä tuon sulle jotain sieltä kaupungista, mitä sinä haluat. Minä sanoin, että tuo viulu mulle. Ja isä kävi viemässä muikut ja toi viulun sieltä sitten. Ja siitä se musiikkielämä alkoi sitten, kun siis eihän sitä vielä silloin osannut mitään, iso viulu oli sitten, mutta naapurissa oli sitten semmoisia siirtolaispoikia, niillä oli mandoliini ja ne oli hyviä soittamaan ja laulamaan sitten, ne 2 veljestä. Ja sitten meidän saunassa aina ruvettiin soittamaan ja harjoittelemaan ja mandoliinilla kun soittiin, sitten minäkin viulua, sitten rupesin vetämään siellä ja viulua siinä samaa löytämään ne sävelet sieltä ja siitä se musiikkielämä mulla alkoi. Minkä mä vasta tajusin tässä, kun mä keräsin tätä tietoa, että teillä on täällä ollut siis Kohman kylällä, kun mä puhun nyt siitä, niin hirveän hyvä kyläyhteisö. Että kaikki on tuntenut toisensa ja kaikki, kun mäkin haastattelin, että en muista, mutta minäpä soitan sinne ja se tietää, mun serkku tietää tai joku tietää. Ja mä vasta tajusin, että karjalaiset menetti sen kylään, mistä ne lähti. Joo. Opettaja Loimu oli ja Maria Laatinen oli meillä opettajana, niin nehän oli karjalaisia. Aivan, joo. Ja meillähän oli aina opettaja päivällä tukisti ja iltasella oltiin kahvilla. Eikä ollut mitään. Sen minä kyllä muistan. Ne oli villi. Ihan oikeasti tukisti. Niin. Ihan oikeasti. Otti tällä lailla. Joo. Niin ihan tiedä näin. Ei, kyllä kai 2 putkoa, eikö se ollut niin Mustamäen koulussa oli 2 putkoa? Oli. Joo. Jussi Ihalainen oli poliisina. Niin, Jussi Ihalainen oli. Eli 2 putkaa, se tarkoitti sitä, että jos teki jotain... Ne sinne joutui. Niin, kyllä se putkaa. Meille tuli ensimmäinen lehmä, me Heikkilässä asuttiin, niin tuo Hiukastenmäen Elsa ja Jussi antoi meille ensimmäisen lehmän ja se oli heluna. Että saatiin siitä katon ruokaa. Se on jo iso. Lapinniemellä asuttiin eikä Heikkilässä. Lapinniemellä asuttiin Vuosaarella. Ei ole yhteiskunnalta kuin tuttamilta. Isä rupesi silloin. tekemään korjaamaan ihmisten kenkiä ja kalasti talvet, kesät. Sillä lailla päästiin aina huopiselta ruokaa. Joo. Että ei se, niin. Saanko Elsalta kysyä nyt? Tuliko se nimenmuutos sitten vasta silloin Litmaniemellä siellä ollessa? Minä olin 11-vuotias. Joo, niin silloin ja oltiin aika lailla niin alakynnessä tai toisarvoisia ihmisiä. Niin. Joo. Kauppias oli meillä siinä Heikkilässä, kun asuttiin, niin minä olin koulussa silloin. Joo. Niin se isälle oli huutanut, kun se oli käynyt siinä ensin tuo siviilipoliisi talvella suksella. Ja kaikki ne naapurit, että minkälaisia on me ollaan. Niin se kauppias sitten oli isälle huutana. Sanonko minä, miten se oli huutana? Sano vaan. Kun se ihan tällä lailla, niin kuin oli, kato, missä asuttiin, niin kauppias oli siinä. Sanon nimeen. Niin että kyllä nyt lähtee ryssät pois. Niin isä oli huutana, että en jo velin lähde itsekseen, niin läks pari lähtöä mukaan. Mutta ei tarvittu lähteä. Meille oli silloin nimen muutos oli. Suomen kansalaisuus tuli silloin sinä talvena. Niin täällä mennään nyt. Niin ollaan pahoja oltu, että
Ja vielä koulussakin tuntui, kun haakkuvat ennen vanhassa. Luuletko sinä esimerkiksi, että oliko se teidän nimi ja se, että isä oli venäläistä alkuperää, niin se nimenomaan se paha juttu vai se, että ylipäätänsä olitte Karjalassa? Kyllä se kai se oli alkuja, kun se on se 18 sota vai mikä niin. Se on ollut, mihin se isä on haavoittunut. Ja sitten kun siitä selvisi, niin Lodgissa ollut ja sitten se sieltä mamman otti. Ja, niin sieltä lähti, en tiedä sitten, että isä on venäläinen, mutta täällä ainakin täällä Savonmuassa, niin kyllä se venäläisyys on ollut aika lailla pahaa. 18 punaiset ja valkoiset. Niin, ja omat ampuisää. Jalkaan semmoinen 20 senttiä tästä, että tällä lailla kun otti, niin melkein läpi. Niin, meillä oli savolaisilla Karjalasta ja karjalaisista vikaa käsitys. Joo. Minä myönnän itse, kun nyt sitten minä olin matkaoppaana ja monessa muussa historiatouhussa ja minä joudun Karjaloa käymään läpi ja tutkimaan, niin siellä oli paljon paremmat olosuhteet kuin meillä. Maastollisesti ja maanviljelyksen kannalta ja myös siellä oli näitä voimalaitoksia, tehtaita ja siellä oli loppujen myös etunnettuna. Me ei tunnettu silloin vielä Karjalaa. Joo, ja sitten oli vähän sitä, siis mä ymmärrän semmoista vihaa oli ja sitten ei niin kuin nähty, että missä se raja tavallaan kulkee, että ketkä on mitäkin. Että kyllähän kun Ahtisaari sai Nobelin-palkinnon, niin venäläiseksi hänetkin luokiteltiin, kun hän on syntynyt siellä Karjalassa. Niin. Että meillä oli vikaa käsitys Karjalasta. Se oli kyllä alkuun ihan vikaa asenne, kun ei tiedetty tarkemmin. Ja kyllähän Karjalassa oli niin ystävällisiä aina. Kerran niihin tuli jäällä vastaan yksi mies ja minä olin toisen Karjalaisen kanssa juttu sillä kalassa. Niin. Ja minun vierellä oleva kaveri kysyy, tuliko kalua? Toinen sanoo, saihan me murkinaksi. Niin. Joo, se oli niin topakka lyhyt keskustelu. Siitä sopii sitten arvoilla. Niin, kyllä.